Tehdään toinen rokotopäivitys tässä nyt. Ensimmäinen montufar rupeaa löytyy jo kohtuukokoisia podeja täältä. Toinen montufar rupeaa jo aika täyskokoiselta näyttää, suuri osa podeista. Toivotaan, että alkaa kohta kypsymään. Orange rokotossa rupeaa löytymään podeja kivasti. Ensimmäinen lokato. Podeja tarttunut viikkoa aika mukavasti lisää. Katsotaan maasta. Kukkia tippuu ilman varsia, eli hyvältä näyttää. Ja toinen lokato. Podeja tarttuu kans kivasti. Sitten täällä saadaanko rakennettua. Ristihämähäkki on tehnyt verkon tänne ja ensimmäisen kärpäsen saanut jo. Että toivotaan, että pitäisi vähän tuholaisia kurissa, jos niitä sattuisi tulemaan. Mutta kaikki vaikuttaa kyllä todella hyvältä nyt, että 200 podia tuossa karkeasti laskettuna on jo kiinni. Eipä tässä muuta.